No niin, täällä taas ollaan. 9. kerta ilmeisesti. Aurinko on taas laskevassa mailleen. 6 astetta pakkasta. Ja hieman tuulee. Jossain mielessä oli yllättävän kylmäkin. Hissi tuossa taas kopsottelee vieressä. Pari laskoa mulla alas, hiukan veriä kieli. Tässä mennään. Tällä kertaa K2 heti alussa. Pyörä tuulee, että silmäkin oikein koetaan vähän vettä. Vanhalla ihmisellä arat silmät. Juu. Nonni. Lyhyestä virsi kaunis. En jaksanut ihan 2 tuntia vetää tehokasta. Sehän 1,5 tuntia jaksaa. Simo Salmisena ja sitten menee ihan spedeks loppuun. Mutta joo. 6 astetta oli pakkasta aluksi ja tuuli jonkun verran, niin se tuntui vähän kylmältä. Mutta kun sai veren kiertämään, niin kyllä se siitä sitten lähti menemään. Pakkana on kiristynyt 9 asteeseen ja tuuli on tyyntynyt. Että nyt tuntuu niin kuin lämpimämmältä kuin aloittaessa. Pinta oli paikoitellen vähän liian kova, ollakseen kiva. Mutta paikoitellen taas ihan. Ok. Mosonderiä. Ei mitään. Merkillistä. Ne oli kai siinä niinku hyvät puolet. Huonon puolen autossa kuskin pemppugrilli on rikki. Että sille pitää jotain keksiä. Sen verran ehdin katsoa, ei oo. Sulake ei oo palannut. Että sama sulake kummallakin ja apumiehen puolella pemppugrilli kyllä toimii. No siinä ei ole paljon iloa, jolle haluaa yrittää ajaa apumiehen puolella. Mutta se niistä koiranpennuista. Olisiko tää ollut 9. kerta mäessä? Jes.